No niin, iltaa, ja kyllä se on saanut jonkunlaista kohua aikaan se meikäisen riisiyritys, että ollaan kuukauden pelkällä riisillä kuukauden, että jos ei sitä pysty toteuttaa pelkällä riisillä, niin sitten ollaan kuukauden ilman lihaa. Sitten ollaan lihattomalla, niin vähän niin kuin olisi lihaton lokakuu menossa, niin sitten vedetään semmoinen sitten. Se ainakin toteutuu. Että vedetään pelkillä kasviksilla sitten kuukausi, että se voi ainakin toteutua. Siihen ei ole kellään nokan koputtamista, eikä tarvitsisi tulla valituksia, että ei elimistö kestä, ei elimistö kestä, niin kyllä se kestää ainakin se, että se me voidaan sitten toteuttaa se sitten samalla sitten, että jos ei elimistö kestä kuin muutaman päivän sitten riisillä, niin kyllä näin se vaan on. Sitten ollaan lihattomalla lokakuulla, sitten vedetään lihaton sitten. Sen kyllä elimistö ainakin kestää, että ei kesäkuussa mitään lihatuotteita, ei lihaa kesällä. Pitäisikö se vetää sen heinäkuussa kanssa, että ei kesällä eikä heinäkuussa mitään lihatuotteita. Mutta ainakin kesällä sitten, jos ei riisillä voi olla, jos ei voi syödä pelkkää riisiä, niin sitten ollaan kasviksella pelkästään. Sitten ei mitään lihatuotteita kesällä. Sitten ei kesällä lihatuotteita haamariin, ei grillailla makkaroita, eikä mitään grillituotteita, ei grillata. Kun ihmiset vaan kesällä grillaa ja vetelee makkaraa naamariin, niin sit mä en grillaa, enkä syö makkaraa. Onko siinä, siinä olisi jotain järkeä, kun mä haluan jotain haasteita. Ei siinä ole mitään haastetta, että vedetään rasvaa naamariin, että napaa ruskaa ja rasvataluu suupielistä ja eletään pellossa. Jotain haasteita pitää löytää. Siinä on haasteita, kun uskaltaa yrittää ja olla. Ei kukaan ei ole sillain, että ei uskalla tehdä sitä, ei uskalla tehdä tätä. Kaikki pelkää, että jotain tapahtuu. Ei uskalleta. Pörähtää housuun, niin meikäläinen ei halua yrittää. Että tämmönen tapaus. Ei tässä sen kummempaa, niin Mennään aluksilla riisillä. Katsotaan, jos viikon pystyy syömään pelkkää riisiä. Jos ei onnistu, niin sitten otetaan kasvikset siihen ja ollaan sitten pelkällä. Sitten vaihdetaan se elimistö, vaihdetaan sitten. Että jätetään niinku se riisi pois ja ollaan pelkillä, että ollaan vaan kasviksilla pelkästään. Tai jätetään liha pois. Voidaan syödä sitten riisiä, kasviksia ja tällaista. Niin jätetään sitten liha pois. Voidaan ottaa sitten kasvikset siihen messiin. Että voidaan syödä riisiä ja kasviksia. Jos ei sitten pelkkä riisi käy, niin tämmönen olisi meikäläisen suunnitella sitten. Jotain haasteita meikäläinen tässä haluaa nytte. Voi tässä on mitään haasteita ollut sitten. Niin ja joku siellä napisee, että eikö se työnteko olisi haasteita? Eikö siinä olisi sulle haasteita hakea töitä? Niin mä voin sanoa, että EVVK. Mutta ei siitä sen enempää. Tämmönen tapaus tällä kertaa ja näin se vaan menee. Mutta ei tässä sen kummempaa. Niin oikein mahtavaa torstain loppuiltaa juuri sinulle. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.